Hey bro, it's Jimmy. Couldn't reach you, so I'm leaving you a voicemail. Listen up, you won't believe this. I'm in Sunset City right now, and it's absolutely insane, bro. This city is a real paradise for street races. It's got everything. Wild races, crazy drifts, massive cash prize, awesome cars, and tons of tuning. Even the local cops are cool with us as long as we don't push our luck. And it's all thanks to StreetNet. This new app for races is a total game changer. You can earn a ton of money just by winning races. StreetNet has turned into a full-blown network for street races with a system of classes, rating, and rewards. No one knows who's behind it and throwing around all this big money, but the potential here is off the charts. StreetNet is flipping all the rules in this city. I've already scored a couple of sweet rides since I got access. And guess what? I'll help you get in StreetNet. I've got the right connections. I'll hook you up. This is your chance to start fresh, man. Don't miss it. Hit me up when you're ready to come to the city. My friend Alice will meet you and help you get settled. Catch you later, bro. Hey, I'm Alice, and today I'll be your tour guide. Jimmy's currently setting everything up to getting you hooked up with StreetNet. No time to chill. Get your stuff and take the wheel. Welcome to Sunset City. Some serious skills on the road. Our city is huge. It's easy to get lost here. I'll set a route to the port in the navigator. There's a surprise waiting for you there. Done. Let's go. Sunset City, a true paradise for racers. Word is out. StreetNet is the reason many flock to the city. No one knows the mastermind behind it, but they pay such money for races. It's mind-blowing. Whoever they are, these guys are the best. No niin, tervetuloa Kaaraxn pariin. Mä en oo tätä kokeillutkaan tää on ihan uusi peli. Mä oon pelannut aika paljon Kaarax Drift Racingia, mutta tää on ihan uusi samalta kehittäjältä ja ihan alkuun täytyy sanoa, että tuo tekoälyllä tehty ääninäyttely on aika surkeeta. Sen huomaa heti tosta. Niin oli moni ihan tuolla Steam-arvioinnissa sanonutkin, että se on aika surkeeta. Mä tätä vähän kokeilin ja ainakin tällä pitää vähän keskittyä tähän ajamiseen, että tää on aika outo vielä ajaa. StreetNet is buzzing. There's someone nearby. Oh, check out that local racer. Looks like he's into drifting. I think he wants to join us. Hey Alice, it's me, Max. Didn't recognize me? Just finished building a new car and took it out for a spin. Come on, join me. Tuo esimerkiksi kuulosti aivan hirveältä. They can be tricky. Let's roll. Max is a good friend of mine. Try to keep up with him. Kuinka tässä driftata? Vähän iso vaihe. Ei kauhia. Sori tästä autosta, mutta mä en osaa kyllä kokeilla. I absolutely love these Hey, mountain roads. There's no place like this anywhere else. Come on, Alice, keep up. Ei näin. Ei se jopa onnistu. Joo, nyt kun vähän harjoittelee, niin se jopa onnistuu just noin.
was an epic ride. We've got to do this again. Whoa, watch out! Damn it! That was intense. We're almost there. Just halfway to go. Tuolla on vähän niinku moottoritiellä tässä ja... No katsotaan. Tää ei käänny oikein kauhia kovasti. Nyt se menee sivuluisussa. Do you want to feel the power of my car? It's equipped with N2O. Try pushing it to the max. Yeah. Näin se kulkee paljon lujempaa. Muistaakseni Carax Drift Racingissä ei ollut nossia, mutta se olikin enemmän sellainen, no kokonaan painottu driftinkin. Mutta joo, vähän tönkköohjaus. Tai ainakin vaatii totuttelemista vielä. Jimmy made you a little something for coming to the city. Of course, it ain't a high-end ride, but you'll like it. We're here finally. So, how do you like the surprise? These are all Jimmy's cars that he's had since the beginning of his career. Choose whichever you like best. They're all good. Fast and nimble. Voisikin vähän pälättää vähemmän tämä, mutta no. Tässä on Civic, Miata ja... Mikähän tää on? Onkohan tää joku Toyotan tai Nissanin lava-auto? En tiedä. Mutta mä varmaan aloitan tällä. Joo. Jos olisi vähän helpompi hallita. Awesome. Now you've got something to race with. Look at the house behind us. That's where you'll be living from now on. Don't worry, you won't have to pay rent. Jimmy sorted it all out. You can store all your future rides in this spot. I got a message from Jimmy, and guess what? He created a profile for you in StreetNet and arranged your first race with the Wild Juniors Club. Open your phone and share access with me. I'll get you online and fill you in on all the details. Okay. Welcome to StreetNet. Pretty cool, huh? In the app, you can see all the racing activities in the city and how much you can earn from them. Wait, you should see the race marker now. Great. The route to the race will be automatically generated. So, ready for your first race? You'll get to test your ride right away. Okay. The action goes down on StreetNet. I'll be tuned in to see you cross that finish line on the stream. Good luck. Että tuo on kauheeta tuo ääninäyttely. Se niinku pistää vielä enemmän tässä kun ne puhuu. Okei. Ja nyt meillä on tämä meidän Honda. Late Night Club. Okei. No, en tiedä. No, käyn kokeilemaan. No, ei tämäkään niinku kuvittele, että se etuvetoautoksi kääntyisi paremmin, mutta onkohan mulla joku ohjaaja-asetukset sitten? No, en tiedä. Käydään kokeilemaan. Siinä oli semmonen. Noniin. Hey there, you in touch? What's up, man? I'm joining up to the race broadcast.
podcast and will be following along. And guess what? A bet on your winning with the leader of the Roxy Foxy Club. If you come win, you'll earn your membership into the club. So don't lose. Good luck. No, kokeillaan. Ei oikein räjähtävä lähtö ollut vielä. So, go for it. I believe in your victory. Kyllä me tästä ainakin tuo Mazda ohitettu. Älä. Perse. No ei siis oikeestikaan ole nopea auto. Joo, voipi käydä niin, että hävitään tämä ensimmäinen. Se oikeestikaan tule mihinkään. You're halfway there. Keep pushing. Miksei toi jakso menee? Pahasti siltä nyt näyttää, että hävitään. Tää kuin jyrkkä mutka. Kyllä se meni. Around the corner is the finish line. Osuu. No ei meni kovin hyvin. Dude, you still have a chance to win. They're waiting for you at the start line. Let's go. Haluatko tää alusta sitä? Okei, eli mun pitää mennä uudestaan. Hetkinen. Noin. Don't worry about it. It's the rookies again. So, go for it. I believe in your victory. Ei tämä käänny mihinkään. Tämä ei niinku oikeesti käänny. Pakko päästä niistä ohi. Ui kauhea. Ollaan kolmantena. Huomattavasti paremmassa asemassa mitä viimeksi. Ei nyt sisäkautta ohi. Ei. Nyt. Halfway there. Keep pushing. No niin, nyt se meni. Get out there. Stay in the lead. Hyvä. Ei tämä käänny niinkö mihinkään. Kuuluuko se olla tolle, että tää kääntyy näin huonosti? Around the corner is the finish line. Noin. No niin, toisella kerrallahan se meni. Mä en tottunut siihen. Kiitos. 1/5. Jotakin.
Tää nyt saatiin. 4000 kreditsiä. Kato nyt on sitten. Congrats on your win, man. Now you've earned your place in the Wild Juniors Club. As you might have noticed, StreetNet is a game changer. I've never seen anything like it before, so I knew I had to bring you in. This place is a dream come true for racers, but the real thrill is the StreetNet elite. Everyone's dying to get in, but only a chosen few make it. I don't know all the details about the elite, but trust me, the stakes are sky high. Only the club bosses get to hang out there, and they host elite races with crazy cash prizes. It's not easy to get in, but it's definitely possible. You need to earn respect in any club and challenge their boss. From what I've heard, after you win, the club boss will personally invite you to the elite. So keep climbing the ranks in StreetNet, enter different events, rack up the cash, buy cool cars, upgrade them, and most importantly, have fun. Roxy will reach out to you soon, and I've got a few things to handle. I'll call you later, and we'll definitely catch up at a local cafe. I know a place with the best food in the city, haha. So stay in touch, bro. It was awesome connecting with you again. Catch you later. Joo. Expanding and upgrading the game. Okei. Onko mun pakko vastata? Mä haluais kuunnella enää tätä. Hey, rookie racer. This is Roxy Foxy from the Wild Juniors Club. Roxy Jimmy was right Foxy. about you. Since I lost a bet with him, you can now enter my racing events. Try to realize yourself in my club, and who knows? Maybe you might just join the ranks of the elite. Okei. Selvä. Oikeesti se pitää käydä tankillakin. Täällä on kartta. Okei. No tää on aika siisti. No on ilmeisesti muita pelaajia. Joo. Parts delivery. Time attack grid. Onko me tahtoa tähän? Tähän me voidaan osallistua. Sprint. No käydään kokeilemaan. Noin, tänne. Selvästi yritetään olla vähän niinku Forza Horizon. En ole toki itse pelannut Forza Horizon pelejä, mutta tää vaikuttaa vähän samanlaiselta. Ja kyllä mä uskon, jos tapahtuu niin kuin tuossa sanottiin, että kehittäjät vielä niinkö aktiivisesti kehittää tätä, niin
niin kyllä tästä voi tulla vielä ihan hyvä peli. Sori kun mulla on vähän katkoksia, mutta miettiä välillä. No joo, start race. Mikähän race se nyt sitten on? Single race. Mitähän tässä nyt sitten tehdään? No onneksi ton pystyy tuomaan. Joo. Vähän on vielä hakuusessa. Älä osu! Siis nämä ohjaimet on niinkö oudot. Mä en oo oikein tottunut vielä tähän. Mini, vaikka se... Ei... Täältä pystyy aloittaa alusta. Noin. Tuolta välistä. Noin. Pitää taas kääntyä. Noin. Paljon sulavammin mitä siinä alussa. On se toi jo se maali. Joo. Sixth. Mihin tää niinku perustuu? Onko tässä niinku joku... Silti tuli noin paljon. Complete a single race. Mutta joo, taitaa jatkaa seuraavassa osassa. Pitää vähän totutella niin miten tätä ajetaan. Ja seuraavassa osassa varmaan sitten ajetaan lisää reissejä ja tutustutaan tähän peliin. Mutta tää oli tämmönen niinku ensi kosketus. Sen mä vielä testaan, että voiko tässä vaihtaa. Voi. Joo. Ja voi katsoa taakse.